Nyt tästä ehkä saattaakin tulla jotain, kun on vähän edes käsitystä. Tai sitten. Niin, sekin on maa. Mihin? Ui. Jaa. Tää lähti nopeasti tuo jätkä. Kyllä. Tää kyllä tää sensitive vielä vähän pikkasen nostaa se. Sama homma itellä. No nyt on aika hyvä. No nyt vittu kyllä on! Jos vaikka nosti ihan vähän, niin tää saakeli paljon nopeampi. No älä. En minä näe ketään täällä. Nyt myös sä vittu järvessä. Kill some people, kill... On kyllä tekstuurit kohdillaan, ei persee. Tuo kivi näytti ihan homolaiset. Oi vittu, kun sattuu se leikin. Oi vittu. Jää tuo. Minä. Ai ne vittu. Mihin hittoo sitä lähtee? Ai jaa. Vittu! Tässä on vaan no, niin. Kauempana. Niin vituun vittu. Ensimmäistä 5 sekuntia, niin heti vittuiks. Niinpä. Oho, en minä tota halunnut. Enkä tuota. No vittu, otetaan tuota. Ostoin vittu aseessa tänä itellä. Voi vittu. Tuo tää meni taaksepäin. Are you kidding me? No nee. Joo, kiva se on kun pitu molotommin kohtelin. Meillä on... kirves ja tota... peukalo. Hyvin menee tätä menkeä. Tää mennä pistoli vasta. Nice. Good job. Tuon rannalla on muuta sit joku jäbä. Joo. No voi vittu. Niin, on tulossa tänne kuvaa kyllä. Perkele, missä sen on drone viikko? Kun sillä kestää. Se ei oo niitä nopeampia drone. Ei oo, ei. Missile surprised. Wave 1 firing is about to commence. Niinpä tietysti. Missä tää on tulossa vittu pommi on? No, en tiiä. Tulee sen drone vittu tulee. No niin, ehkä mahdollisuus. Pitäisköhän noitakin napata tosta pari... No en näköjään nappas. Tuo mies säikähin jätkää tos. Hei, no ammoi. Ai, sori. En minä tiennyt, että se tarvii jotain panoksia säikähin. Tuolla... joo. Se delassa. Mikä tää ei toi boksi? Tämä tyyppi vaan heittelee sitä. Se on se tabletti. Tactical package. Vähän tactical pakitsiä vittu. Tää on puskaa vittu. En osaa käyttää tässä pelissä rahaa niinku en ollenkaan. Se tulee se drone tänne.
No tää nyt sitten. Se ei ollut mikään soft landing, että se on heitti se sinne, että siinä on. Ole hyvä. Terve meno. Terveisiä, ei vittu, meidän pitää lähteä miten vittuun tätä. No, minun drone ei olisi tullut vielä, säkö. Puota nyt se fucking, puotti miu päälle sen. No, ottaahan nyt, no niin. Oi vittu, tuli tulta perseelle. Tulta kyrpäs. Ei vittu, vittu. Tähänkö minä nyt kuolen sitten säkin? Vittu jaa. 6 enemies remaining. Are you kidding me? Ai sinäkin näet sen. Sain tapettua. Sain tapettua yhden. Nyt on 5 enää. Tuolla yks. Ei tuolla yks. Petty. No sillä lailla. Mistä se vittu on ärsy? Mikä vittu tuota? Sun takana. Enemy squad eliminated. Neljä. Joo. Ui saatana! Mikä vittu se oli? No pommi. No joo. Ei vittu, nyt vittu äkkiä se alue lähestyy mun perseereen. Mä en tiedä minne me pitää mennä. No vittu helvettiin tää. Se on se kun on varmaan. Ai, okei. Okay. Oi vittu tuo on lähellä. Missä? No, eikö siis tuo... Niin se tulee niin ihan persessä kiinni. Vittu äkkiä vittu. Älä hyppää sinne kanjoni, kun nää kuole. Vittu niinku minä, saatan. Ai sitä pääsee hyppää... Minä en no näköjään. En mee tienny sitä kyllä. Be on the lookout for incoming supplies. Ahaa. No tuolla menee drone, niin siellä ne varmaan on. No joo. Tää vittu ollas. Tää logiikka. Täällä on joku Delanen jätkä. Kähäs tää vaan. Kuolema. Mä lähden sinne vielä. No niin on mullekin jotain flasäret. Sinne lähti yksi. Tonne lähtee toinen. Ai vittu! Sinne lähti näkö. Ei vittu. Tuolla on room. Jossain täällä. Kyllä me kohta huomata, kun pää irtoa vittu. Tuolla, me näen yhä tuolla kaukana. Tuolla on haulikko tuolla maassa. Sä? Niin on tuolla. Ei tällä kyllä osu tuonne. Meillä on 9 panosta, voi paska. Sitten otellaan air supplyat. Mä en vielä hakea tuon ukoomit. Kolme panos! Mä ees pitkälle vittu pöytä. Puotahan nyt se. Mihin se puotti se nekin katolle sai? Ai niin, jos eikin tarvit panoksia. Eikö sain minä panoksia vähän? No niin. Nopeetahan ne nyt. Tää on se kuin pallo. Fata! Missä ne jätkät nyt on? Eläämi, on tää vittu. Selän okay. Takaa. Onko? Ei oo. Okei. Okay.
Kaksi vihollista vielä. Jossain tuollahan ne pyörii. Voidaanko me tehdä joku tuo airstrike tonne? Ei vissiin tässä game modissa. Jokuhan niitä tekee kuitenkin. No ei me. No näin jo. Tuolla tulee. Missä se näet? Tuolla portilla. Heitä on portilla. Oi vittu! Elä kuole vielä, elä kuole kuuteen. Tosillä oli joku kilpi. Teammate, real deployed tai jotain. Näin se on, mutta ei oo kauan. Me mä tänne hito... Tää mulla on pittu panoksia, saatana, missään. Täällä on. No ei oo enää nää puolella. Saatana gomnomaali. No, respawn nää uudestaan. No yritäs nää, et pääse hengitysti. En. Tuu kilven kato seikkailija, satana. Vasara, no, minä sitä... En pääse enää. Fuck me. Ota se armo, eikö et sä tarvi. Ja taas jossain vittu moottorilaitoksis. Hop. Mä tiedän, että sä voi avata ovia. No näköjään, jää. Ihan uusi juttu minullekin. Missähän ne on? Vittu. Vittu sinä vastaan kaks perkele. No ne on jossain tuolla. Tulipas lähelle toi drone. Kyllä. Vittu kun noin liittää mä vitun droonit tolle. Oi! Ei hemmosta. Jaha. Second place. Oliks niitä vielä tuli enemmänkin? Kaks. Vittu kun ne droneja vaan kisket on pituun laadit. Mm. Black side. No niin, nyt on eri paikka. Pissik. Oh, oh. Match man. No niin. Black side on. The danger zone. Tuo on pikkusen iso mesta. No en nyt tiiä verrattuna siihen äskeiseen peliin, mikä se oli ringi. Mut sekin peli voisi tarvita kyllä vähän erilaisia modejakin. Mm. Varsinkin näin paskoille pelaajille. No vittu kun puoli tuntia oot jossain puskassa ja sit heti kun tuu tulos, niin vittu se on insta death. Niin ja se on vittu. Sille nyt ei vaan voi mitään. Mihin mennään tonne majakalle vai? Sä pituu saa majaa. Näytä sille, että... No voi... Tuota pätkä oli kyllä paskempi ampukaa... Vittu! Ai saakeli! Vittu jätkä räti hemoon vittuun. Räätäpä tossa barreli saatana vieresen. Mikä vitun ääni tuo? Se on niin se kuuluu. Se lähti. Eikä mulla panoksia, no niin tietysti. Oi! Fuck you! Näin meille tänään. Mihin sit? No, mihinkä mennään? No, en minä tiedä. Mennään jonnekin. Mennään radiohuoneeseen.
No voi vittu, taas meni hyvin. Voi vittu. Joo. Tää on taas tällaista. Tää on vähän tämän. Armor and helmet provides resistance to damage. No shit. No niinpä. Kiitos tiedä. Siinä sitten taas mennä. No niin. Täällä pitäis olla aselaat. Niin. Voi vittu, siinä oli turret. Hyvä. Aha, no niin. What? Mitä jätkää oikein teki? Vittu kuoli, saatana! Joku veti turpaa, vittu. Vittu. Kulma, eee! Sieltä hinataan vittu Death from Above, vittu tänne näin. No niin, nyt tuli. Tähän se tuli vittu missä. Mikä? What? Vähän mulla on vittu edes ase. Miten voi olla näin vitun vaikea lyö, jota... Voi vittu. No ne, vittu. Täällä vittu jollain kun satana uutsi, niin minä olen vitun nyrkellä täällä, joo. Use your health shot, miten? Ai noin, okei. Okay. No mene nyt, mene nyt, pörkele sitä ikkunasta. Yes. No niin, ja tuolle kun vittu haulikoukassa saa. No joo, älä kuole. Okei. Okay. Oh, vittu kirmessä sen tässä auttaa ihan vittu. Ai. Siinä. Vittu. Tää ei kyllä nyt mene niinku elokuvissa. Trolli. Mikä tuo? Miksi meillä joku parachute? Hän miettii sellaista. No niin, pistoli se. Täällä on ruohonleikkuri. Pakko, sitä nyt on joku hito. No eihän me olla... Minulla on paljon rahaa, saatana. Ei. Okei. Okay. Jumala. Tääkö mä asettu tästä pistettä saa? Tuliskohan se me... Noniin. Tuuhan nyt drone jostain tänne. Drone ees vissiin tulee se. Noniin. Tänne sielle tipuuttiin. Mikä tää? High value target, aha. Joo, mäkin sain semmos. Missähän se nyt sitten? Joo, tu paljon, no kirveet, ui vittu, P200. No mene nyt sitä ikkunasta. Mikä on tuo? Pommi. Sinun vasemmalla kautta takana on porukkaista. Ei ne piilottele. Tuolla on yksi ja tuolla toinen. Minähän asuin. Ai vittu, vittu. No se. Joo. Siis linää, joka on nokkatuhis.
Vittu vittu. Pari kutia. Kaikki. Ai! No. Tukun pitää oikeesti mennä vittuun varovasti. Muuten tulee vittu pipi. Uskalla vittu liikkua. New weapons are being introduced into the experiment. What? Supply drops incoming. No niin. Ai! Vittu! Vittu kerenny ees perkeleen maahan. Vittu niin lähtii henki. Voi vittu. Vittu vittu mulu. Nyt anta noille tappelut käänti. Miks täs lukee your squad, squad is still alive? Vittu ei kyllä ole se. Ei ole tämä squadi. No ei ollut tämä.